Murillo. Loistava syöttö Saksmanille, joka jatkaa ykkösellään Rangelille. Ja Rangel tulee sieltä ja siinä on ensimmäinen paikka. Niskanen pääsee puskemaan, mutta ylärima pelastaa kotijoukkueen. Takatolpille tulee. Virttijoki puskee sen maalille. Vilmunen koppaa ja törmää siinä sitten Espo Siidon kanssa. Rekšepi suojaa, mutta Lipin ottaa pallon. Eikä karkaa päätyrejä väärälle puolellekaan. Albanian pääsarjasta Kemiin siirtyy Timeri. Heittää sinne palloa luukulle ja sielläkö on ei. Pallo pomppi maali viivalla, josta lopulta Marek Kaljumäe huudattaa kotiyleisöä. PS Kemi siirtyy 1-0 johtoon 13. Minuutti Sauvo Saaressa. Otso Virtanen on uitettu ensimmäisen kerran tänä iltana. Siitä somee pääsee aluksi puskemaan Rekšepi. Onnistuu vielä siivoamaan pallon maali viivoilta, mutta pallo putoaa suoraan Marek Kaljumäen jalkaan. Ja siitä ei virolainen erehdy. Liian Kuninkaat siirtyy 1-0 johtoon. Maalintekijä 26, Marek Kaljumäen. Tässä vielä kertaalleen Rekšepi siivoaa ja sieltä pääsee makedonialainen läpi ja pääsee laukumaan. Virtanen joutuu venyttämään. Sitten Lipin ahdistaa siinä Murilloa. Risti palloa vasempaan, sinne juoksee Murillo. Ottaa pallon nätisti haltuunsa ja tarjoilee siihen maalille. Ja Kupstaa soittaa Lukas Rangel maalin tekijänä. Veikkausliigauran ensimmäinen maali tuo kuopiolaiset tasoihin 1-1. 27. minuutti. Ja Kups tulee tasoihin hienon hyökkäyksen jälkeen. Ensiksi Pirttijoki tarjoilee ristipallon Murillolle, joka toimittaa aivan optimaaliseen paikkaan tuon keskityksensä. Ja siitä puskee Lukas Rangel pallon maaliin ja pelin tasoihin. Shevchenkolta pitkää palloa. Saksmanilta vaikea pudotus ja siellä on! Siinä on johtomaali kemiläiselle ja se tulee kyllä karmean munauksen jälkeen Ville Saksmanilta. Vaikea pudotus Otso Virtaselle ja Virtanen on vaikeuksissa tuon pomppupallon kanssa. Ja PS Kemi siirtyy 2-1 johtoon Kupsin omalla maalilla. Pelikello näyttäessä 29 minuuttia. Karmea virre kostautuu pahimmalla mahdollisella tavalla. Pennosen kulma jälleen matalana suoraan Rangelilla ja siellä on suoraan ykkösestä Lukas Rangel tuo pelin jälleen tasoihin. Siinä ei kauaa nokka tuhise. Brasilialainen on täysin vapaana tässä erikoistilanteessa, kuten nähdään. Siitä pallo suoraan jalkaan ja mies sijoittaa sen kylmän viileästi takakulmaan ohi Mikko Vilmusen. Pelikello näyttäessä 30 minuuttia. Tällä kaudella nyt riistää Kaljumäen hyvin pallon ja lähtee laukomaan ja karmea tykki viralaiselta. Marek Kaljumäen niittaa pallon yläkulmaan ja kemiläiset siirtyvät 3-2 johtoon.
Vajaat 35 minuuttia ja 5 maalia nähty Sauvo Saaressa. Ei voi muuta sanoa kuin huh huh. Aljumäen riistää pallon Niskaselta ja ihailkaa, ihailkaa ja tuota laukausta. 3-2 johtoon ja millä maalilla? Numero 26, Marek Kaljumäen. Nyt on kyllä tarjottu viidet. Ne ovat liigan heikoimmat tilastot. Yli 50% kaikista KuPSin päästetyistä maaleista on tullut näistä erikoistilanteista. Imeri tarjoilee matalana maalille, mutta sinne ei Mäkelä. Ei onnistu liukumaan eikä ennätä. Katsotaan mitä, mikä on Pennasen ratkaisu. Sinne takatolpille, mutta Vilmunen nousee. Nousee korkeammalla ja seuraavaksi on pienimuotoinen torikokous valmis. Niskanen jälleen keskitystä takatolpalle ja siellä on Rasmus Karjalainen puskemassa. Pirteänä ensimmäisen puoliskon pelannut makedonialaishankinta. Kaljumäen laukoo. Tulee sieltä Korjanson Lipin, pahoittelut siitä kemiläismaalille. Pilkun tuntuma tulee ja Rekšepi pääsee puskemaan, mutta pusku kuitenkin suuntautuu ohi. Heinolaisen purku suoraan Pennasen jalkoihin. Pennasen laukaus lähtee ja se on paha, tuollainen leijuva kutia. Siihen joutuu Vilmunen toden teolla. Pennanen ulkosyrjällä siihen Rangelille. Vilmunen pelastaa. Jatkopallossa on jo Karjalaisella tonttia, mutta ei osu vielä Karjalainen. Karjalainen uudestaan palloa maalille. Niskanen liukuu sinne, mutta ei saa osumaa palloon. Sitten Pennasen paikka, Pennanen laukoo. Mutta suoraan kohti Vilmusta. Mäkelä kääntää vielä alaspäin. Sitten keskitystä boksia. Siinä on Pirttiöen paikka, mutta Pirttiökin yrittää ottaa palloa haltuunsa.